Tavallinen arkipäivä Teklussa. Opiskelijat ja opettajat kulkevat askareissaan pahaa aavistamatta. Mutta paha on saapumassa heidän luokseen. On tullut aika. Aika, joka herättää kasvavan kauhun tunteen koulun käytävillä vaeltavien keskuudessa. Aika, jolloin monet menettävät järkensä, kun stressitasot kasvavat ja nimetön uhka leijuu kaiken yläpuolella. Kaikki keinot otetaan käyttöön. Valvontavuorot jatkuvat ikuisesti. Kokeiden tarkistus ajaa hulluun. Aika loppuu kesken. Et pääse pakoon. On vain yksi epätoivoinen tavoite. Saan opiskelijat valmistumaan ennen kuin on liian myöhäistä. Teklun henkilökunta esittää Elävien kuolleiden YO. Tänä keväänä kautta maan.